good evening, good evening. Hyvää iltaa teille kaikille rakkaat ystävät. Ollaan vakalla vakalla, darge draugi, sveitsnaat. Ja niin kuin tiedätte, nyt on joulukausi avattuna ja tänään avaamme joulukauden ja tästä alkaa sitten se joulun odotus, jota kaikki hartaasti ovat odottaneet. Hyvät aikaisenaat, jos vettiin per simbo Tampereen saatte ziemassaatulaiks, ziemassaatgaidnishanslaiks, skaistaislaiks. Ja lupaatteko te kaikki aikuiset ja lapset olla sitten ensi vuonna myös oikein kilttejä? Vai vähän, niin on pieluksia absoluna, koska mulla baklaussiikin. Minulla on vähän huono kuulo, mitä te sanoitte? Anteeksi flikkiä silti, kojusteissaan. Ei vieläkään oikein kuulunut. Well, näin siirto. Ja nyt me sytytämme jouluvalot ja tästä alkaa se joulun ihana odotus. 1, 2, 3. Takatetunasin ziemassaatulaiks.